Olen Kökhan Asis ja tulen Raumalta, olen hypnotisti ja olen juuri käymässä viikon koulutusta tässä Espoossa. Ja nyt olen täällä virkistymässä koulutuspäivän jälkeen. Mä oon Tommi. Mä oon Katja. Oltiin pääpäivää tässä viettämässä. Mä oon Markku Halme Hollulasta. Ja oon lasten kanssa ja lapsien kanssa käynyt täällä aikaisemmin, mutta nyt eka kertaa vaimokas kaistaa. Me käytiin tuolla aikuisten puolella lähinnä vaan ja se oli niin kuin, mä tykkäsin siitä arkkitehtuurista, mä tykkäsin siitä tunnelmasta, siitä rauhasta, ilmapiiristä. Se oli jotain sellaista parasta, mitä mä oon kokenut Kylpylässä koskaan. Kokemus on ihan erinomainen, että tuun useamminkin tänne. Täällä on kiva käydä virkistymässä raskaan päivän jälkeen. Rauhallista. Rauhallista oli. Rauhallinen tunnelma. Mukava semmoista hämyisää. Meillä on ollut aivan mahtava reissu. Kaiken kaikkiaan koko kesän, mutta tämä kruunasi sen. Täytyy sanoa, että iloisesti yllättyä. Löytyy vähän niin kuin jokalaista saunaa. Et jos tykkää niin kuin kovasta löylystä, löytyy semmoista. Ja jos tykkää höyrysaunasta, löytyy. Ja erilaista allasta löytyy. Ja jokaiselle jotain, varmastikin. No, höyrysaunat. Oli miellyttävät kokemukset. Kokeilemisen arvoinen paikka, että suosittelen lämpimästi. Siellä sai oikein kunnon löydökin. Ja sitten tämä mineraaliallas porekylpyineen. Ja sitten se rauha, että voit ottaa drinkit ihan rauhassa siellä kahdestaan vaimon kanssa. Antaa vaikka pienet suukot siinä, niin se on siinä.